Mä oon Elina Laurila ja mä oon täällä ympäristövastuualueella vesiyksikössä ja teen maatalouden vesien suojelua ja tarkemmin siellä vielä niin kuin hanketyöntekijä. No mä vastaan hankkeen pyörittämisestä, tämmönen maatalouden vesien suojelua edistävä hanke, kun nimeltään Saaristomeren hotspottia kautta hanke. Ja se on tämmöstä vesiensuojelutoimijoiden työn koordinointia ja vesiensuojelutyön suunnittelua ja edistämistehtäviä erilaisia. Mä tulin alun perin Elylle 2018. Mä olin silloin vielä tuossa Turun yliopistossa opiskelijana ja mä olin täällä kesätöissä tai kesäharjoittelussa paikkatietoharjoittelijana. Ja sitten valmistuin ja lähdin ihan muihin töihin toiselle puolelle Suomea, mutta sitten täällä samassa yksikössä, missä olin harjoittelussakin ollut, niin tuli tämmöinen kiireellinen tarvehanke työntekijälle ja täältä sitten otettiin muhun yhteyttä ja sitten tulin aika nopealla aikataululla ja tässä nyt 2,5 vuotta sitten sen jälkeen ollut samassa hankkeessa, että harjoittelun kautta tänne päätynyt. Omaehtoista ja joustavaa, että paljon saan itse vaikuttaa siihen, miten teen työni ja millä keinoilla niin tavoittelen sitä mulle asetettua tavoitetta. Ja sitten joustavaa sille, että pystyn tekemään paljon etätöitä ja välillä on toimistolla, välillä kotona ja välillä sitten jossain ihan muualla. Tosi monipuolisesti ihmisiä, jos voi niin sanoa, eri-ikäisiä ja erilaisista koulutustaustoista, mutta meillä on tosi hyvä yhteishenki, kaikki auttaa kaikkia, yhteistyö toimii tosi hyvin. Kokemusta, osaamista, mahdollisuuden kehittyä. Että täällä on erilaisia koulutuksia ja niin kuin koulutusmahdollisuuksia ja tämmöisiä työkokeiluja eri rooleissa mahdollista. Elylle kannattaa hakea, koska täällä on tarjolla tosi monipuolista ja asiantuntevaa työtä ja työyhteisö. Täällä oppii paljon ja mahdollisuus saada kokemuksia monista eri asioista myös niin kuin sen oman kapeen työtehtävän ulkopuolelta. Ely on hyvä työpaikka.